Moi, kurkkaillaanpas taas vartalokuorintajuttuja. Elikkäs, vaikka minulla on 3 koplasta, niin 1,5 vielä jäljellä. Eli sain äsken loppumaan 1 kokonaan ja otin uuden tilalle. Ja toisessa purkissa on vielä, olisikohan noin, ehkä 1,5 jäljellä. Niin otetaan nytten sitten uudet. Elikkäs, nappasin yhdeksi tämän Avon Naturals Body Care Moisturizing Strawberry Body Scrub. Eli siis ihan mansikka kuorinta. Ja se näyttää täältä. Eli on siis tämmöstä hyvin ohutta. Ja tuoksuu ehkä hieman mansikkajäätelölle, silleen miedosti. Sitten toisena on I Love Whipped Sugar Scrub. Tää on Lemon Sorbet. Ja tää on tosiaankin tuommoista sorbettimaista. Tästä tämän näköistä. Ja otan tuolla spaattelilla tästä tämmösen. Ja tää on ihan tämmöstä, että tätä voi syödä tai laittaa vaikka kakun päälle. Ja tuoksuu ihan jollekin keksille. Siis semmonen kuin sitruskeksi, mitä varmasti moni on syönyt joskus. Mutta en saa päähän niistä keksin nimeä. Mutta ihan tuoksuu sille. Tää on tosin tämmöstä ihan kuin jotain kakun täyttä. Ja sitten kolmantena on Lushin Salt and Peppermint Bark vartalokuurinta. Ja tää on tämmönen kuutio. En ota tätä tästä muoveista pois, kun en pysty sitten säilyttämään. Että varmaan tämän otan sitten, kun nuo 2 edellistä loppuu. Eli mitkä on nyt suihkussa. Otan tämän käyttöön, sillä tämä on mennyt 15.7. vanhaksi. Niin saan tämän sitten laittaa ihan pelkästään siihen suihkukoriin. Ja saa nähdä, miten pitkään tämä kestää. Kun tämä on ihan tämmöinen pala. Ja tuoksuu ehkä hieman piparmintulle. Ei mitenkään voimakkaasti. Silleen sopivasti. Mutta sellainen pikainen video näistä. Ja nähdään taas ensi videolla.